Ottelu on käynnissä. Antamaan Kytölä. Ja siellähän pallo on. Se on 1-0. Ja tämä merkittäneen Mad Maxin omaksi maaliksi. Ja pohjalta haetaan vauhtia. Ja nyt on Dynamo Brassi parempi. Tuo ei ole rike. Ja näin siellä tehdään 2-0 maali, jonka pisti verkon perukoille Mikko Roisto Takala. Dynamolla rajapotku. Kytölä laukoo. Ja hieno maali. Siinä on päivän hienoin maali. Ehkä mielestäni nähnyt päivänvalon. Aivan upeasti pelattu. Mikko Kytölä lähettää vasurilla täydellisen laakapallon tuonne takatolpalle, jonka Nikola Vidakovic liukkuu oikea-aikaisesti sisään. This is futsal! Kunnas menee. Ai sentään. Kadyn puolustus oli kyllä siinä aivan reikäjuustoa. Justus Kunnas pääsi kuljettamaan keskisektorilta aivan vapaasti palloa ja tarjoilee juuri sinne takatolpalle, mistä äsken puhuttiin. Matti Jussila kaventaa. Saikin hieman hämmennystä sinne Mad Maxin pelin rakentamiseen. Ja Korpela, joka on toinen erinomainen. Ja namuttelee pallon maaliin. Bimbo Korpelan leipäheitto. Terävä pallonriisto puhtain keinoin. Ja namuttelee pallon ohi Jan Holmin. Dynamo johtaa jälleen 3 maalilla. Karmea alku Dynamolle toiselle puoliajalle. Mad Max sitä nopea vapari. Kaksi Dynamo-maaleista syntyivät ensimmäisellä puoliajalla Jani Korpelan hyvästä brassista. Ja näin! Pääsee Kytölä Mikko iskemään tuosta ehkä 10 metristä Radinin antamasta sivurajasta. Hienosti tonne takakulmaan, ei voinut veskari kyllä tuossa tilanteessa yhtään mitään. Mikko Kytölän veli Jukka Kytölän oli kaikkien erikoistilanteiden antaja aikaisemmin. Radin pääsee ampumaan tuosta 10 metristä. Kilpistyy kuitenkin Mad Max puolustukseen, mutta sitten tarjoilee Ara tuonne takatolpalle Vidakovicille, joka pääsee tökkäämään pallon maaliin tuolta Mad Maxin takatolpalta. Ei voinut kyllä mitään tässä tilanteessa Mad Max puolustus tälle tilanteelle. Kytölä. Radin. Ja summeri soi. Direktiivä ei serkottelu päättyy 6-2 kotijoukkojen kannuksen Dynamon voittoon.